Moro. Pitkään on idea, että mitenköhän onnistus nukkua yötä ulkona näin talvella. Täällä on nyt 14 astetta pakkasta suunnilleen ja on kaarnannut tänne. Tää on lumikasana sellaisen vähän lumikannin tyyppisen ja mulla on reppuselässä tämän makuupussi ja vaalettava toi retkipatti mukana. Olisi tarkoitus viettää yö tuolla lumikasassa. Tarvii kaivaa se tosta toi suuaukko esille. Katsotaan kohta. No niin, nyt olisi kaivettu toi sopiva reikä tohon. Mä en tiedä sitä kovin iso, että ei kävisi yöllä kova veto. No niin, tarvitsisi saada kamat sisään. Reppu menemään sinne. Noin. Lapio, tärkeä juttu. Suuka. Käytävä on pikkusen alas, mutta ei saa haittaa. No niin. Täällä sit ollaan. Se on aikaisemmin päivällä kävin, niin valmiiksi tämmöset pari retkipatia. Sitten tässä on pakollinen kynttilä, happimittari. Sitten meillä löytyy tuuletusaukko. Tosiaan tässä estökseni vähän laittaa suuaukkoa vähän pienemmäksi tästä. Jää hiiliä täytyy tämmöinen paikalla. Se meni sitten. Noin. Käs on ihan hyvä. Sitten. Saisinko tää jotenkin? En näkee tästä mitään. Ehkä tästä ei näkyy. Olisi ihan aika tuohon kynttilään tulet. Valitsin tämmösen kynttilän, missä ei oo sitä ristinkuvaa, että tää ei oo hautakynttilä. Toivottavasti. Tulipaloa täällä tuskin tarvii pelätä. Seinät ei ainakaan palaa. Noin. Siinä olisi meidän happimittari. Sitten viritään nämä patjat tähän paremmin. Katsotaan miten tähän asetuttaisiin. No niin, nyt olisi tavarat viritelty tänne ja täällä on ihan kotoinen tunnelma. Tässä näyttää, että 8,8 astetta olisi lämmintä tällä hetkellä. Että katsotaan muuttuuko toi vielä tosta. Muuten niin täällä olisi retkipatja, tämmönen ohempi, tämmönen vaahtamuovipatja ensin alla. Sitten ilmatäytteinen retkipatja. Sitten on tämmönen, ei oo mikään talvimakuupussi. Se
ekstriimilämpötila on -13. Että eiköhän tässä pidä sitä tarkemmin. Tyynyn nappasin sohvalta mukaan. Tämmönen systeemi. Lapio siinä vieressä, jos tulee jotakin hässäkkää yöllä, mutta tuskinpa vaan. Ei muuta kuin unille. No niin, täällä makuupussin lämpöisessä vielä tiirailen, niin siellä ulkona olisi 12,7 ja täällä kotoisessa kodissa olisi nyt sitten 3,5 lämmintä. En tiedä putoako se tosta vielä, mutta eipä ole ainakaan pakkasella. Täällä on aika kiva tunnelma, kun tän otsalampun sammuttaa ja toi kynttilä valaisee. Mikäs täällä nukkuessa? Vielä ei ainakaan palele yhtään. No niin. Katellaan miten se uni sieltä tulee. Huomenta. Kello olisi 25 ja ei kauhean hyvin kyllä nukuttanut. Tosi katkonaista. Tosi liian kylmä. Varpaita palelee. Semmonen, että hyvin kyllä selviytyy, mutta niin ei kyllä oikein kivasti tuu. Jos tuossa päätöksessä, että menen jatkaan sisälle unia. Mutta tulipahan testattua, että kyllä tää niinku hyvin pystyisi olla, että ei tässä niinku mitään paleltumia tulisi. 0,5 on lämmintä täällä ja ulkona on 16 astetta pakkasta. Että kyllä tää niinku ulkona olemisen voittaa ehdottomasti, mutta ei kyllä omaa lämpöistä sänkyä kyllä voita. Ehkä pitää kokeilla toisella kertaa, jos laittaa enemmän vaatetta ja paremmalla makuupussilla. Mut joo, tämmönen kokeilu tällä kertaa. Tässä pakkailen nää kamat ja kömmin sitten pihalle.